Moro! Nyt kun mopokausi alkaa olla päällä, niin pidetään pieni pyöräesittely. Ensimmäiseksi Moto Guzzin V85 TT. No kenelle tämä V85 TT sitten sopii? Tämä sopii kaikille motoristeille, joilta iso A löytyy. Erinomainen ajoasento ja tämä sopii myös sorateille. Tässä on joustomatkaa 170 milliä eessä ja takana, Kaijapan valmistamat iskunvaimentimet, säädettävät ja Tupeles pinnavanteet löytyy. Sitten transversaalisesti asennettu V2-moottori kuivakytkimellä ja kartaanivedolla. Istumakorkeus 830 milliä. Vakiona löytyy tästä vakionopeuden säädin, 4 eri ajomoodia, poiskytkettävä takaa ABS. No niin, laitetaan käyntiin. Todella asiallisen näköinen värinäyttö. Ja kaikki tämä on Guzzin tasosta viimeistelyä kyllä. LED-valot tästä luonnollisesti löytyy. Nämä on kaikki vakivarusteita tässä esisuojat ja tietoja. Sitten vaihtuu eri ajomuodit ja off-road päällä, Sport, Strada eli matka-asfaltiin, sademoodi. Siellä on vakionopeuden säädintä ja muuta perusilmoa. Polttoainetankin koko tässä on 22 litraa ja sehän takaa toimintasätteen Suomen sisäisten polttoaineasemien välillä. Ja tämähän on tietysti Kaasarilla myös koeajattavissa, joten tervetuloa kun kelit sen sallii. No niin, ja sitten vielä ne tärkeimmät, eli 80 hevosvoimaa ja 80 newtonia vääntöä tästä myllystä löytyy. Jossain nettimotoarvostelussa tätä sanottiin, että on vähän puhditon moottori, mutta itsekin tätä koeajaneena, niin minusta näin ei ole. Tässä on kyllä ihan riittävästi kaikenlaiseen moottoripyöräilyyn ja mukavan vääntävä ilmajännitteinen moottori. Se, että tämmöiseen pyörään tarvitaanko edes yli 80 hevosvoimaa, minusta ei. Eli täältä Kaasarilta tämä Guzzin V85 TT löytyy, niin tervetuloa ihastelemaan sitä ja monia muitakin.